et Ouluhan on aina ollut Loistareille yksi vittu parhaimpiin vittu paikkoja koko maailmassa! Ja tämä ilta toistaa jälleen sen! Mä en voi kiittää teitä tarpeeksi, jengi, oikeesti kiitos, että näin pitkän tauon jälkeen te tuutte tsiikaa meitä perjantai-iltana. Te olette täällä, te olette valmiin laulaa ja te olette valmiin rakastaa. Se on hienointa, mitä maailmassa tällä hetkellä on, okei? Okay? Ymmärrättekö sen? Ja ajat on ollut vitu raffee kaikille. Ja mä tunnen sen, että täällä ilmassa on jotain suurempaa kuin mitä me koskaan pystytään edes hiffaamaan. Se on jotain, mitä mä en edes pysty sanoa kuvailemaan, mutta se on vaan jotain, mitä mä tunnen. Tunnetteko te sitä samaa ollut? Mä haluaisin laulaa teille yhden biisin just nyt. Se on sellainen biisi, että mä tuun ikuisesti tarvitteen kaikkiin jeesiin tähän, koska mä en pysty tähän itsekseni. Oulu, tää biisi on uudelta levyltä, siis kantaa nimeä Suffocating. Mennään tää kiitos. Is life worth saving?